Miten pieni vauva traumatisoituu? Kun vauva kokee jotakin liian pelottavaa tai kivuliasta, mitä hän ei pysty ymmärtämään tai sietämään, mieli tekee sen, mitä se voi. Se jakaa kokemuksen osiin. Yksi osa kantaa kipua, toinen jatkaa elämää eteenpäin. Kun vauva jää yksin pelon, kivun tai turvattomuuden kanssa, hänellä ei ole vielä sanoja eikä kykyä suojata itseään. Jos näin käy toistuvasti, jos hoitaja on poissa, välinpitämätön tai uhkaava, lapsen mieli jakaa kokemuksen kahtia. Yksi osa kantaa pelon ja kivun, toinen yrittää jatkaa elämää kuin mitään ei olisi tapahtunut. Näin syntyy kehityksellinen trauma ja mieli alkaa rakentua palasina, erillisinä osina. Kun turva puuttuu, vauva ei hajoa ulospäin, hän hajoaa sisäänpäin. Minä olen Dorotea. Kysy, kerro tai kommentoi Facebookissa tai Instagramissa. Tuntematon trilogia.